Siellä täysin piilossa kyllä jauhaa. Pienillä iloilla. Voi olla, että se on noja. Joo. Kohta kuvataan. Limalökkön muljastaa. Mä en osaa ottaa. Taikina valmis. Olkaa hyvä. Katsokaa! Heinähattu on siirtynyt siniseen. Sininen on rauhan ja sopusoinnin väri. Eikä hän halua tehdä sovinnon. Joskus käy niin, että potilas vähän taantuu tämän homman aikana, mutta hyvä niin. Se on niin tiukka, että semmonen tapa. Kuvaamme vielä uudelleen. Eikä hän halua tehdä sovinnon. Joskus käy niin, että potilas... Kiitos. Sopusoinnin väri. Eikä hän halua tehdä sovinnon. Teidän pitää ottaa. Oi roska. Sovinnon. Joskus käy niin, että potilas vähän taantuu, mutta sen ei pidä antaa häiritä. Kiitos. Katsokaa, heinähattu on siirtynyt siniseen. Sininen on rauhan ja sopusoinnon väri. Eikä hän halua tehdä meidän kanssa sovinnon. Joskus käy niin, että potilas vähän taantuu, mutta sen ei pidä antaa häiritä. Pitää vaan luottaa tiukasti taikinaterapiaan. Olkaa hyvä. Ei meidän päästä pois! Siirräks minut vähän kesken? Sattuuko se mä menen? Miten siinä taivas ladikalla? Että ne taivas enemmän uppeessa. Huhhuh. Täällä johon katsottiin memoja. Mä katselen, että sun peputtaa osaani. Tosi hauskaa! Niin on. Saa sun päivän. Katsotaan yhteissilmin, ettei tämmöstä kantta osu kuviin. Sitten se tuntuu vähän siltä, että se niinku helposti irtoaa. Se Tiedätkö sitä enemmän? Valmistautukaa. Muutaman minuutin sisällä kuvataan. Räjäytysosastolla menossa viimeinen fiksailu. Kiitos! Menikö koko tynny? Halkesi, se puomahti alaspäin kanssa. Hyvä. Ei haittaa. Ne vähän isomman sitten. Joo, ei haittaa se saa. Joo, mutta kato se oli se on vaan se pädä. Ei näin pääse. Tässä on tää tämä. Täällä. Kaikki niin hyvät. Voin käydä sinne pari ruokaa. No niin. Ja älkää heittäkö laseja luontoon, vaan palauttakaa tänne näin tänne
tarjottiminen tuntumaan. Niin. Mä menen. Laita sen alas, se ei siellä.